No niin. On aika aloittaa tanssi. Ensimmäinen peli. Vittu. Otto koiraa. Dartsimestari. 25. 5. 5. 80. Kunnon tuloksella pysyy mukana pelissä. Nyt on vuorossa kuppeli Pierre. Pierrehän on tommonen Italian ihme. 20. Italian 50. 20. Tämä yleisö haluaa bailata. Viilataanpa hieman pisteitä tuloksesta. Et sinä Pierre pitää tuolla minua luoda. No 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 no! Aika huonoja tikkoja oli kädessä. 20. Ei, Pieri, sehän puhuu. Yleisö saa herkkuhetken toisensa perään. Nyt tähtäimen pitää olla korkealla. 21. 20. No tuo suoritus ei innostanut. Pari hyvää pottia tekisi terää. 20. 25. Poikkaisu ei ole ulottuvilla. Kaikki on auki. Kato, Pierre, et sä osaa. Pierre. Ja yleisö osoittaa suosiotaan. Muhkea piste saalis tähtäimeen. 25. Keskittyminen ei saa nyt lipsua. Pieni. Pieni show saa kiitokset yleisöltä. On aika heittää kunnon pisteitä. 1. 20. 20. 41. Tikat eivät oikein osuneet kohdilleen. Pieni. 20. Pierre. Noiden tikkojen tulos ei miellyttänyt. Katsotaanpa mitä tämä taituri osaa. To. 20. Siinä kävi hieman huono kuuri. Kaksi tarkkaa heittoa ja se on siinä. Tämä voi olla viimeinen heitto. Jännitys on suorastaan kouriin tuntuvaa. Tikkoja isoihin lukuihin, kiitos. Kaksi hyvää heittoa riittää nollaamiseen. Niin, se on niin, todella yleisön mieleen. Edä sinä, Pierre, vittu käteen. Tuu. Sinä töytyykö otteluvoitto tässä pelissä? 20. Katsojat ovat seotaan aivan täysin. Mä en näe tuota Pierreä jaksa, kun sä tulee apinaa.